Vähempi. Mä en jaksa pelaa minä. Mä jaksan. Mä koska pelaa. Miten sä et voi jaksaa? Niin. Millä sä voit jaksaa? Helposti, se on niin hyvä peli. Tää on huono. Missä mä oon? Tää oli jälkeen katsomaan. peli. Tää voisi myydä. Aina jos mä haluan pelata minä, mä tuun Master VT tai Mä oon kyllä löydä. Chestien sisäs. Eikö sä ymmärrä? No ymmärsin. Veli näin, kun mä sieltiin kerran. Mä valasin sun. VT, jos mä olisin sinne, mä pistäisin taimi maahan. Rauta pikku. Häh? Silloinkin mä siltä mä teikin farmin, mä saan ruokaa. Mä ekin ruokaa. Mä sain tapettua lehmän. Minkä takia sä et pelaa Coastia? Koska se masentui jonkun Stormhanin. Tai se masensi. Mä pelasin Infectedin, mä kävin pahtaas leipää. Siinä veljeni mä olin kuollut. No ei kannata pauttaa. Nyt tuli oikeesti kauheet nipsa. Coastia. Mulla ei ole. Kädellä. Mä jaks moi. Morbo. Länssi. Sähän rakastat Minecraftia. Mutta katso mitä siellä ruolassa on. Mun on tarkoitus seikkailla, ei mainita. Suomeksi menee, se on hiiltä. Sehän kokeilla. Se on käytetään. Mitä? Ei tää oo. Sinne. Oot sä kun lähtenyt seikkailemaan? Minä? On sun pulli. Ei, melkein. Housut puuttuu. Kuulutaan, missä mun housutaan. Niin. Mitä mä... Me pelannetaan nyt sille vaihtokauppaan, mutta... Mut Timut ei vasta. Kattakaa! Ottakaa mun my balls! Look at my balls! Ottakaa Fireball! My balls! Tulee paskaa. My balls! Se on hyvä. Myös. Hyvä kiitos. Niin teikin muuten, se otin mun... Ai jääkö pakka? Riippuu. Mä kun nyt mä voin, että otin se. Hyviä unia! Mäkin. Näetkö sä märkiä unia? Mä menen muuten tänne. Näetkö sä märkiä unia? Koska mä näen se talouspuolta. Mä näen vittu kylmiä niin veeti. Ai. Mitä sä näet? Kulmi. Vittu 4. No ei mulla riitä varat tähän. Sitä on kaikki yhdessä. Ei. Me seikkailee. Paremmat päivät. Tää tuossa onkin routaa. Kuka haluaa, että mä pistän jotain biittiä? Ei. Sä osaa pistää mitä videoita. Mä tiedän minkä mä pistän. Nyt sä et pistä. Tää on... Iskelmämusiikki. Tuo on maailman kovinta mummoräppiä. Siis on... Muuta tehty se yksi mummore. Joo. No, Sillä on tuolla. Okei. Mä... mun täytyy pian lähteä täältä Vastaan. paikasta. Mä olen täällä. Hitto, onks toi myrkky? Niin On. Ei. Joo, no. Tai ihan spider. Mä näytän lompakin. Jaa. Näytään veeteen. Kuka haluu soistua tulee hakee nyt? 1, 2, 3, 4. Mä oon täällä seikkailemassa. Mä olin 10. Ei. Mä olin Sun olisi pitänyt lyödä mua liian myöhässä. Jos mä sais ruokaa. Äiti. Joo, 3. Yhden. Sä saat mulla lupaa 13. Koko.
Tää on sit tosi surullinen biisi, että mä oon kaikki. Iskelmää! Lopeta jo.